Joo, eli 15-vuotiaana aloitin sarjan Nomikan C-junnuissa. Suhteellisen myöhään aloitin tää niin kiekko-ura näin joukkueessa ja sitten meni 5 vuotta kaukalopalloa se ensimmäisen kiekkovuoden jälkeen. Ja muutama vuosi taukoa ja nyt tässä Otsossa ollaan jokunen vuosi painettu tukkaputkella ja katsotaan, että mihin asti me päätyy. Kiekollinen hyökkäävä rooli ehkä ollut enemmän mulle, että tykkää pitää kiekkoa ja laukoa ja semmoinen, että lähdetään nopeasti vastustajan läpi. Se on varmaan se ehkä minun tapa pelata, että en ainakaan rauhoitu se peli silloin kun mulla on kiekko. Niinkin maaginen mysteeri, että mä oon syntynyt sinä vuonna, niin se tulee siitä se numero, että siinä ei sen kummempaa jännitystä ole siinä numerossa. Ei ikinä ollut mitään esikuvaa, että ei ole ollut. Peter Tenkrat oli aikanaan, mikä pelasi liigassa, niin se oli semmoinen niin yksittäisistä pelaajista, mitä tuli paljon seurattua, mutta en mä nyt koe, että millään tavalla mikään esikuva mulle on. Hyvin on pärjätty ilman esikuvaakin tähän asti, eikä me mennä nyt sitten loppuajaksi. Ehdottomasti laukaus, harjoitukset ei johda mihinkään. Saunailta ja kuningas alkoholi taitaa liittyä aika vakavalla tasolla, että Korhosen Jami on oppinut tunteen töiden kautta ja siihen liittyvä saunailta se sitten oli. Ja siellä oli kiekko aiheena jossain vaiheessa saunalauteilla ja siitähän sitten Jani oli just aloitellut porukan tasa-arvosta, taisi olla silloin joskus, se oli 3 vuotta sitten, jotain sitä luokkaa. Siitä se sitten lähti ja Otsosta ei siinä vaiheessa vielä ollut tietoakaan, kun alettiin pelaamaan. Siinä se sitten looginen liittyminen Otsoihin tuli siinä sitten ihan vaikeaa. Mitenkäs kanan olet? Keitettynä vai paistettuna? Liigakarsinnoissa nähdään.